Heska kiimaan, pakpa, ja nyt alkaisi vähän uudenlaisempi pelisarja, ehkä päätä. Nimi on Last Day of June, ja eli viime päivä kesää, ja mä ajattelin, että tämä peli mun mielestä näytti todella söpöltä. Ja huippu, tää julkaistiin tänään tää peli, joten tämä on aivan tuoretta lihaa, niin sanotusti. Ja tää on tosiaan tämmönen niinku tarinapohjainen peli tai juonipohjainen peli, ja ilmeisesti noi on meidän päähahmot, maybe. Mut muusta on todella sulosen näköinen peli. Tää on aika tällainen taiteellinen ja tällainen todella cute. Aww. Toi on cute. Mutta tää tytöllä on ilmeisesti kylmä. Okei, tässä pelissä ei nähtävästi puhu. Tässä on vaan se... Tää on niillä omalaiset puheet. Okidoki, eli, tässä pitää aika lailla ilmeisesti klikkailla, vai voiko tässä liikkua? Älä nyt kaadu sinne veteen. Varovasti jääpä. No pitäis me auttaa sitä jotenkin ylös? No, brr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 
kautta. Tyyli joku viltti, mikä tämä on, E. Mut sillä on kylmä, mitä tää kukka auttaa sitä, jos sillä on kylmä. Tota, neiti, mä tiedän, että se on kylmä. Eikö se ole enää kylmä? No ota siitä kukka. Siinä mademoiselle. Se tykkäsi siitä. Ja pian tuota tai sitten ei. Ei tuo tällä kertaa voiks mä... Oh my god. On taas se toinenkin kukka. Katsotaan mitä mieltä se on, kun mä otan se kaksi kukkaa silleen. Joo, mä nyt se keltaisen kukan, mut hei, tässä on sulle vielä liila kukka. Haluatko tämän? Älä nyt tärise siinä, vaan ota kukka. Se ottaa sen pois. Jaa. No ehkä tää on paremman värinen. Ole hyvä. Ole hyvä, metsi hakee nyt sen viltin tai mikä onkaan. Sieltä se kuuluu. Mäkin menen pian se. Sitten joku kysyy, mikä sulla? Mulla on kylmä. Joo. Täällä on ilmeisesti, mä oletan, että täällä on joku viltti täällä autossa. Kun tää osoitti sinne vilttiä, ei me ei viedä siellä enää yhtäkään kukkaa. Miksi sä pidät autossa valoja päällä? Sehän menettää paljon tota akkua. Ja eikö siinä ole viltti? Oh my god, tämä on kömpelö. Mene siihen penkille ja ota se viltti. No kyllä se näinkin kelpaa. Otetaan se viltti sitten tältä puolelta. Noi, ja nyt vielä leidille viltti. Onpas pieni viltti vai mikä se? Onko se paita vai viltti? Tuo näyttää viltiltä, mutta nyt se näyttää sellaista mini... Se on niinku paljon isompi siellä autossa, kun se nosti se. Nyt kun se on siellä kädessä, niin se on toi pieni nenäliinan kokoinen viltti. Katsotaan, miten isoksi se tulee, kun me viedään se tuolle terisijälle tuonne rannalle. Täällä on neitiseni sinun nenäliinasi, jos tämä helpottaa sinun olotilaasi. Ole hyvä, kultsipuppeli. Okei, nyt se yhtäkkiä on tommonen iso taas vaihteeksi. Ja nyt se on happy. Ja mitä se piirsi? Piirsi jotain ukkelia siellä. Siinä mielestäni piirtää meitä, koska se on noin salaista, että me ei saada edes katsoa sitä piirustusta. Nyt me saadaan katsoa. Oh my, toi on cool. Mutta ei se tos näytä siltä. Aika minulla vaimaa! Okidoki. Tällä ukolla taitaa olla synttärit ilmeisesti. Mitäs sieltä paljastuu? Avaa se, minä haluan nähdä, mitä siellä on. Open it! Ei, se ei avaa sitä! No! Mä olisin tahtunut näin, kun se avaa sen. Ei saa jättää jännitykseen ihmisiä. Come on! Oltiinko me siellä rannalla vai eikö? Mitä täällä nyt niinku tapahtuu? Mä oon vähän pihalla. Sä tuijotat meitä, kun me nukutaan. Toi on pelottavaa. En mäkään tuijota muita ihmisiä, kun ne nukkuu. Onpa söpöä. Ja nyt me pelataan tää naisella. Eli ovella on joku. Mikäs tässä on? Tässä on vievä. Oh my, mikä komistus! Onks se tää ovi? Kenties. Hello, kuka siellä mahtaa olla? Hello. Ah,
Eli toi on... Ei, se lahja on tuolta papalta eikä tuolta tytöltä. No mikä pettymys. Tämä on ihan pettymys. Luulen, että se on tuolta naiselta. Tai hetkonen, onko se lahja jotenkin, että se on tilannut joltakin lahjan tolle? Sekin saattaa olla, että se on tilattu lahja. Varo, ettei se herää, koska sulla on tuollainen lahja täällä. Minun meidän pitää viedä tää. Pitääks meidän piilottaa tää jonnekin? Tohon pöydälle, okidoki. Kyllä vain, siihen pöydälle, noin, ja sitten tehdään joku romanttinen synttää. Avaaks sä sen? Mä katsot, what? Nope, no, ei mitään tuollaista. Toi mä omituisin yritys laittaa lahja, mikäs tämä on? Okei, siinä on sen miehen piirustus kenties, olipas söpöä. Mihin me sit viedään tää lahja? Ei ainakaan tohon, miksi sä laitat niin lautaset noin, näyttää oudolta. Viedäänkö me se kenties tänne? Eli minne tänne? Jaha, sä oot taiteilija. Hieno tommonen, ja sit siinä on, kuka siinä on? Ei ainakaan meitsi, mulla on ruskeat hiukset, tuolla on blondit hiukset, siinä on meitsi. Mihin mä vietän paketin? Lady, tohon pöydälle, okidoki, laita se tähän. Mitä sä nyt aiot? Laitatko sä kenties noita karkkeja siihen ympärille jotenkin typerästi vai? Miksi sun pitää... Oh my god, toi on aika söpöä. Jätä siihen, älä koske... Se ei kelvannut. Eikö se ole outo, että sä jätät tällaisia juttuja tänne? No, kai se on normaalia, että jättää tällaisia juttuja tänne niin kuin ympäri taloa. Tällaisia ihmeellisiä sotkuja. Niin kuin... En mä edes tajua. Sen mä vaan tiedän, että onpa kodikas mökki. Tää ohjaaminen tää ruudulla on vähän hankala. Laitaanko me sitten tähän se tyynyjä ja paketti? Anna se olla siinä, älä koristele sitä, please. No toi on söpö, anna se olla siinä. Mikään ei kelpaa tälle naiselle. Tämä nainen on todella haastava tapaus. Mikään ei ole hänen mieleensä. Se mieskin olisi varmaan ehtinyt herätä tässä vaiheessa. No entäs mä laitan se tähän? Tähän näin. Siinä se on todella... Sitä ei edes erota siitä, joten ei. Oikeastikö sä jätät sen siihen? Oikeesti? Tästä se keksi, että se antaa sen lahjan tuolla. Ovella likkaa oikein romanttinen spotti. Oikein se, että mennään tonne, sit mä annan sen lahjan siellä sille. Kekseliäs likka. Onks sä paksuna sille? Vai että sille viisi? Mä epäät siellä lahjassa joku tyli vauvan kenkä tai joku vastaava. Eikö se ole aika perus, että mies, tai mitä mä oon nähnyt videoita tai jotain juttua, niin mies yllätetään silleen, että annetaan siihen lahja ja sitten lahjan sisällä joku vauvan tavara tai joku vastaava, joku ampuu siellä. Aika huolestuttavaa. Kuka ampuu ja missä? Kuka ampuu? Minä en mene ulos, vaikka maksettaisiin. Kuka siellä ampuu ja miksi? Naapuri ampuu lintuja. Eikö toi aika vaaraista ampua noin lähellä koiraa, kun miettii? Entä se koira hyppää, niin se ampuu sitä omaa koiransa takaraivoon. Vaat, että mikä toi on, mutta se onkin toi pikkupoika, joka haluaa pelata palloa. Ilmeisesti mennään... Ei, mitä me nyt tehdään? Me huudetaan kirjaimellisesti. Tää on tää upea taulu, kun se maalaa. Okei, mä ajattelin lentosuukko taululle. Mitäs me reagoidaan tähän tauluun? Onko se? Okidoki, täällä on omituiset. Entä sitten tähän tauluun? Okei, nää on superrakastuneita, joka omalla tavallaan yököttävä, omalla tavallaan se on söpöä. Jaa, me ei mennäkään pelaamaan palloa, me pitää etsiä se neiti. Ihmetelläänkö me tätä vähän? Kyllä vai me yhteisellä what? Tyylillä. Eli meillä on ylhäällä on ilmeisesti meille ylläri pylläri. Ja me huudetaan tää taas naista. Kuka sinä olet? Kuka toi on? Kuka toi nainen on?
Hei. Kuka tuo nainen on? Tämä on epäilyttävää. Onko täällä kolmiotraama tai jotain vastaavaa? Koska toi nainen kuulosti siltä, että se olisi kiinnostunut tästä, joten kuunnellaanpas, mitä tää on mieltä. Se on tosta kiva se. Tässä meidän omasta puolisosta. Okei, okay. Hyi. Mä en tykkää tuossa noita lentopussuja noille tauluille, mutta whatever. Ihana, että olet rakastunut. Entäs tämä? No niin, vaimo, nainen, mikä oletkaan? Minä tulen, missä olet? Onks täällä sitten, mitä reaktio tähän? Ei yhtään niinku omituista tai mitään, että täällä on niinku kaikkea tällaista. Okei, se nainen on kadonnut täältä. Katsotaan tää taulua. Meinaaks tää nyt? Eikö tää nyt meinaa jotain semmoista, että se jotenkin arvaa tosta, että se nainen on mennyt tonne vai? Keksikö nämä molemmat nyt, että hei, mennään tonne? Molemmat on silleen yhtäkkiä, että hei, tonne. Oh my god, mä säikähdin. Kukaan ei näe tuota pakettia tuolta takaa tai mitään. Joo, eihän sitä näy sieltä. Olet aika laiha piilottelemaan noin paksua pakettia, mutta kai se onnistuu. Ei, nyt me lähdetään vähän Beatsille, missä me oltiin alussakin. Tää on todella ihana peli. Tää on tää niinku maalattu peli. Täyttää vähän siltä niinku mun silmi. Oikein tällainen super cute. Eli siinä me mennään kohti satamaa, laituria, mikä se on, venelaitureita, venesatamaa. Ja nyt me ollaan taas täällä, please avaa se lahja. Ei, tää on tosiaan semmonen, että me ilmeisesti saan jotain flashbackeja asioista. Tai kun saa jonkun asian, niin se niinku muistelee ennen tätä tapahtunutta. Avaa se, mitä siellä on? Ei avaa se paketti, oh my god. Se ei avannut sitä, koska rupee satamaan vettä. Voi räkää. Voitko mies avata sen paketin? Please avaa se. Nainen, saako avata se tässä, kun juoksemme autoon, koska minua kiinnostaa, mitä siellä on. Please. Mä haluaisin ihan avata tämän paketin. Minä haluan avata tämän paketin. Minä haluan avata sen. Se jäi niin. Se just kurkkas sinne ja sitten se ei avannutkaan sitä. Mrrr. No, sit mennään tänne autoon ja saanko mä nyt avaa? Ei, se ei avaa sitä. Miksi et voi avata sitä autossa? Please, saanko mä ajaa? Saanko mä avata sen? Ei. Tuo paketti! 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 Älä yritä käynnistää autoa, vaan avaa se paketti. Space. Ai, munko tätä pitää ohjata? Mitäs mun painaa oikeesti spacea pohjaan pitää? Eli mun pitää tavallaan... Okei, mä ohjaan tätä autoa kirjaimellisesti. This is not good, yeah. This is not good. Metsi oikeesti ajaa tätä autoa. Metsi näyttää ajajan skillsini. Hoho, tää auto kääntyy automaattisesti oikealle, joten tämä on todella vaikea ajaa. Nyt se menee suoraan jotenkin. Se tekee sellaista whip liikettä koko ajan, kun ajaa. Sen kun tekee tästä heilumisliikettä, että sieltä on niinku pysyä suorassa. Ja sieltä tulee tunneli. Mihin me ollaan menossa? Me ollaan niinku menossa jonnekin super aas. Me mennään niinku tavallaan tunnelista suoraan myrskypilven sisälle. Eiks me pitäis mennä just toiseen suuntaan kuin myrskyä päin, mutta no, vadeveina minä sitä päätä. Ahaa, ja nyt me ollaan yhtäkkiä taas kotona. Me ilmeisesti ollaan taas ajassa ennen äskeistä. Ja mikäs toi pelottava ääni on? Hei, onks sun talossa aaveita, jäpä? Hei, jäpä, herää. Please, on talossa kuuluu outoja ääniä. Wake up! Wake up! Mä oon pian tatti tai wake up! Okei. Meillä ei ilmeisesti ole sänkyä, että me nukutaan sohvalla. Mutta missä se nainen on? Sun lasit on siinä, niin? Missä se naikkonen on? Näikö se paha unta kenties? Sä oot vähän niinku surullisen olonen. Okei, täällä on tapahtunut jotain todella merkillisen pelottavaa.
Tää jäpä on yhtäkkiä rullatuolissa. Pitäisikö huolestua? Mitä on tapahtunut, jätkä? Miksi sä oot rullatuolissa? Mitä on tapahtunut? Me pitäis varmaan syödä jotain. Oh my god. Open! Mitä se? Oh, meillä on tyhjä jääkaappi. Hyvin menee. Et oot vissiin käynyt kaupassa hetkeen. Eli me ei näemmä syödä mitään. Ja... No portaita me ei olla menossa, mutta tänne me vissiin mennään. Okei. Täällä on nyt jotain ongelmia tuon oven kahvan kanssa. Avaa nyt se ovi. Avaa se ovi. Mitä se oven takana on? Avaa se. Se kattoi sitä ovea silleen. Okei, no ei sitten avata sitä ovea. Mennään sitten jollekin muualle. Mennään vaikka, no me ei portaita ylös päästä. Siinä on kyllä hissi, mutta... täällä on jotain tölkkejä. Come on, jäbä. You can do it. Hyvä. Noin. Apetta vähän massuun ja bon appetito. Kivoja purkkepapuja, kun ne on. Aika iso tölkki. Tämä vaikuttaa vähän siltä, että se elämä vähän niinku risoisi sitä, olisi rankkaa, kun siinä ei oikein, niinku, siinä ei oikein niinku mikään täsmää. Se on rullatuolissa, siis on tölkkiä auki, se on siis niin helppo, se on vaan kloks ja avaat. Siis mitä se oven takana nyt on? Se on oikein se ovi. Okidoki, kai me sitten mennään syömisen sijaan, avataan tämä ovi. Open, kerro minulle salaisuutesi. Mitä siellä on? Näytä, mitä siellä on? Onko se naiset tapahtunut jotain, kun tässä on semmoisen kuvan, että tässä on nyt tapahtunut jotain, koska koko ajan kuuluu sen naisen ääniä. Ahaa, tää on se cavalier. Miksi tää näyttää siltä, että ois nykyään lopettanut kaiken? Mitä täällä on? Täällä on vissiin sen maalaustarvikkeita, maybe? Vai mitä täällä on? Okei. Okay. Siellä ei nähtävästi ollut mitään. No sepä työnsi sen kauas. Mitäs täällä? Mitä me niinku etitään täältä? Jääpä, mitä sinä etsit? Voitko kertoa mullekin? Okei, sielläkään ei ollut jotain, me työnnetään se kilometrien päähän, mihin se meni. Okei, se katosi. Eli mitäs täällä sitten? Tässä ei ole mitään. Entä jos me avataan tämä? Niin, tässä on vielä yksi laatikko, okei. Mitä sä etsit? Voitko kertoa? Se löysi jotain. Se löysi sen mutterin, minkä se yksi nainen antoi. Tää on aika pelottavaa. Mitä täällä ikinä tapahtuukaan, niin... Toi taulu rupesi loistelemaan. Tää on niinku oikeesti jotain muistojen kautta menoa. Eli nyt me mennään muistoon. Oikein silleen muisto. Ois aika coolia. Kelkaa oma niinku joku muisto. Te olette käden siihen ja sit yhtäkkiä te näette päässä silleen. Oi niitä muistoja. Se on aika pirun siistiä. Niinku ei pystyis unohtaa mitään, kun kaiken saisi niinku vaan klikkaamalla. Niinku, hei, nytkö me nähdään, mitä siihen naiselle tapahtuu? Nyt me ilmeisesti nähdään se... Tää pikkupoika, joka halusi leikkiä mukaan pallolla. Sen pallo on jostain syystä täällä. Okidoki, miten se on? Oh my god! Eli sieltä me tullaan, ajetaan suoraan päin puuta. Olisahan se pitänyt arvata, että toi pikkupoika on pelkkää huonoa tuuria. Eli mä veikkaan, että se nainen kuoli. Nice. Nice. Surullinen alku kauniille pelille. Mitäs siihen nyt tapahtuu? Nyt siinä on pallo. Nyt kun pitää muistaa se pallo. Okei, se ei anna me enää muistaa. Tuossa pallossa on jotain outoa. Okei, jostain syystä me ei voida... Toi pallo on joku este nytte. Pitäis mun painaa sitä pohjaa? Ei. Pitäis mun oikeesti rämpätä R tässä? Please, jäpä, luovuta. Jos sä et voi painaa sitä, niin älä paina sitä. Joku toinen, aha. Meillä on paljon muistoja täällä näemmä, mitä me voidaan miettiä täällä yhdessä. Mitäs täällä on? Eikö täällä ole se pojan taulu tai se? Avaa se. What? Okei, nyt tänne tuli tällaisia ihmeellisiä tosiaan aavemuistojuttuja.
Okidoki, tän taulut lähti lentämään kirjaimellisesti ympäri pihaa. Eli mitä mä tajuan tästä pelistä, niin meidän pitää mennä noiden muistojen luokse ja sitten katsoa niitä muistoja ja sitten ne antaa meille jonkun palapelin johonkin, mutta mihin ne antaa meille palapelin? Meidän vaimo kuoli, se oli ja meni, joten mikä palapeli me saadaan? Tää on vähän outoa omalla tavallaan. Mä voin taas liikkua. Let's go! Eli, open sesame. Huomasitte se ainut taulu, mitä ei ollut, oli tota se mun ja tän tytsyn. Okidoki. Cute. Entäs tämä muisto, missä ne istuu kaivolla? Haluan tästä saa selvää, mitä ne puhuu. Jotain söpöstelyä joo, mutta... Mikä tuolla? Okei, täällä on vaikea liikkua täällä rullatuolilla. Täällä on... toi nainen maalas ne taulut ja siinä on se pikkupoikakin. Okidoki. Pikkupoika se, minulla on voimaa! Ja täällä on joku, mikä toi on? Toi on vähän, mikä toi on? Ei kun jaa, se keräsi kukkaa, mä katsot mikä hirviö siinä on. Okidoki, eli semmoista. Mitä jos mä menen tähän, mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu, jos mä hiplailen tätä taulua tässä, se katoaa? Okei, se katos. Entäs, se siis... Häh? Ne eka karkaa multa ja sit kun mä kosken niihin, niin ne menee takaisin tonne. Okei, tosta me ei olla pääsemässä. Miten mä muka tonne pääsen? No mitä tapahtuu, jos mä klikkaan nyt tätä? Onks tää nyt sitten muisto vai mitä tapahtuu? Okei, se taulu on nyt siinä. Ahaa, ja nyt me lukitte joku henki tänne sisälle. Nice! Save her. Okei. Kuoliko toi poika muka? Eikö se ole pikemminkin se nainen, joka kuoli, eikä tää poika? En mä tajua, mä olen pihalla. Miten mä voin pelastaa jonkun menneistä? Sitä paitsi mä oon rullatuolissa, miten mä ketään pelastan tässä? What? Vai onks tää nyt joku, että mä pelaan sillä... En mä tiedä. Mä pelaan sillä pojalla, jos mä pystyn tekemään muutoksia, että se nainen ei kuolekaan. Kenties. Ihana naura, se... Eli nyt koitetaan olla silleen, että toi poika ei tule meidän eteen tappamaan meidän vaimoa. Eli mennään pelaamaan kenties sen kanssa. Please, me pelaamaan sen kanssa. Nyt sun on ei. Nyt mennään pelaamaan, muuten se pallo tulee autotielle. Please. Okei, me ei mentykään pelaamaan sen kanssa. Typerä mies. Jaa, nyt mä tajuan. Kukaan ei halua pelata sen kanssa. Voi raukkaa. Olette törkeitä. Pikkupoika raukka. Entä toi koira? Entä se koira haluaisi pelata sunkaan noin nähtävästi? Nyt se keksitte jotain ihan... Aha. Leijaa. Nyt sä haluat kaikki näyttää leijaa. Törkeä mies. Entä toi nainen? Oh my god. Kukaan ei halua leikkiä sen kanssa. Mua käy sääliksi. Mä ainakin leikkisin sen kanssa pallolla ja leijalla ja... Ja tälleen, mutta nyt kukaan ei niinku leiki senkaan. No toskin toi ukki haluaa leikkiä sunkaan, se on vähän liian vanha. Tai mistä sitä tietää? Ehkä se haluaisi leikkiä sunkaan. Niin se menet yksin lennättää leijaa kenties. Mut miten se liittyy siihen palloon? Miksi se pallo oli yhtäkkiä siellä tiellä, se menet lennättää leijaa vai mitä sä nyt menet tekemään jääpä? Se toi Seppe maja tuolla. Aika cool puumaja. Ja se meni tänne majaa hengailemaan. Nice.
Eli joo, toi pallo on aika vaarallisessa paikassa, joten toivottavasti se ei lähde vierimään tosta minnekään, koska se olisi aika kurja juttu. Ei, nyt te lähtee sillä autolla. Ja pian selviää, minkä takia meidän pallo oli keskellä tietää. Miksi toi jäpä ajo niin lujaa, että se poika joutui siihen auton eteen? Tai onko tää tosiaan se, että niissä tauluissa joku palapeli, että mä voin jokaisella muuttaa juttuja, nyt menee sekavaksi. Jokaisella muuttaa juttuja, jotka sitten vaikuttaa lopputulokseen vai... tämä on todella sekava palapeli. Aha, mitäs täällä? Okei, tässä ei voi vaihtaa näitä, joten kai R. Aha, nyt mä tiedän, miksi tuossa on toi valikko. Mä olin oikees, tästä pitää tehdä palapeli. Ei, toisaalta se pallo menee nyt siinä leijan mukana. Ei sitten seuraavilla kerralla, kun mä pääsen tähän, niin mä saan valita niistä niinku palapeliä. Tos näkyy, vanha pappa tykkää leijan lennätyksestä. Ei nyt toisaalta, kun me mennään tonne... Aha, sen narukin meni. Miten sä pääset alas täältä? No ainakaan noin sä et pääse alas. Mä ehkä haluaisin... siinä se naru on. Miksi me pitäis hakea se pallo? Ei se nyt voi... Niin on sinänsä se pallo olisi siinä tiellä, niin se olisi vielä... Tai en mä tiedä, olisiko se pahempi, mutta... Mutta joo. Mikäs toi on? Miten sai sen narun irti? Miten ihmeessä sai sen narun irti? Mä en ymmärrä. Mikä tämä on? Täällä on joku pää. Täällä on joku pää. Mitä mä tällä teen? Ei mitään. Okei, siinä on joku pää, jolle mä en voi tehdä mitään. Okidoki. This is weird. Pääsis mä täältä? Mä pääsen täältä. Aika siisti. Mikä tää on? What is this? Siinä on... 1/20. Ahaa, eli täällä on niinku... Täällä on jotain muistoja. Mä voin niinku näillä kaikilla kerätä jotain muistoja. Okidoki. Tämä on supersekavaa. Tämä on vielä sekavampaa. Eli mä kerään muistoja toisin sanoen ja sitten... Mun pallo on tässä. Eihän se minnekään kadonnut, kun se oli tässä. Me pitää saada toi leija tuolta. Miksi me pitää saada sekin tuolta? Miksi me pyydä aikuiselta apua, niin sä saat sen? Toi kuulostaa vähän apinalta toi mies. Okidoki. Haluatko sä pelata meidänkään palloa vai mikä toi oli? Älä nyt sano, että nää rupee... Mikä toi jo? Aha, aika ilkeää. Siinä on nähtävästi joku sen kaveri ja se. Sit se ottaa taas tämän pallon. Voidaanko me jättää tämän pallo kenties? Heitä se pallo siihen reikään. Ei, tuo oli ei jalkapalloa heitä koriin. No, koita vielä. Oi, melkein. Vielä kerta. Kolmas kerta toden sanoo. No, ei sano nähtävästi tässä space. No, eikä todeta, että me ollaan huonoja korinheittäjiä. Meidän pitää heittää tuokin tosta, koska se on meidän tiellämme. Ja sitten... Nappaa se. Ja tuolla on vissiin meillä se... Aha. Se pappa huutelee siellä, mutta... Kun ei se halua leikkiä pallolla meidän kanssa. Usko jo, poika. Ei se halua. Entä se dokki? Haluaisikohan se leikkiä pallolla? Aika söpö doki, by the way. Haluatko sä leikkiä pallolla, doki? Se leikkii meidän kaa. Nice! Me saatiin leikkikamuli. Oh my, sinne. Häh? Minne meidän pallo meni? Sinne. Mut entä nyt? Okei. Tämähän on mainiota. Huono puoli tässä on se, että se pallo menee nyt pikkuhiljaa tielle enemmän. Mitä nyt tapahtuu? Okei, me saatiin muistoa, että me leikittiin koiran kanssa. Onks tää sitten huono idea? Eli näin siinä käy, me leikittiin koiran kanssa.
Ja sitten kävi päde piim päde pyym päde pyym. Eli toisin sanoen mä voin tosiaankin vaikuttaa näihin muistoihin. Eli mä en tiedä mitä mä tein, mutta en varmaan mitään oikein. Se mä en tiedä, että tää kohta on tuttu. Miksi me pitää hakea se pallo? Entäs me vaan juostaan tänne tai mennään vaikka varoittaa niitä, että hei! No, ei ne tuu sieltä, okei. Okay. Ota se pallo ja juokse niin lujaa kuin voit. Oh my god, se olisi päässyt sieltä alta pois ilman, että toi lähtee heittelehtimään. Tämän takia älkää ikinä leikkikö palloilla autotiellä. Eli siinä oli jätkä ja auto. Voidaanko me nyt käpäillä tätä? Ei. Eli mikä tän idea niinku on? Voidaanko me niinku rewind? Jaa. Nyt tää menee niinku siihen, että mä voin niinku yrittää pelastaa tilanteen tai jotain muuta yhtä outoa. Mut hei, eiköhän tätä päätä sekoittavaa menoa ja meininkiä ollut tarpeeksi tähän ekan jaksoon. Toivottavasti tykkäsitte, koska mua ainakin rupesi kiinnostamaan tää peli suukat paljon, koska mä taisin oikeesti tajuta, että tässä pitää vähän niinku Life is Strange. Te ootte varmaan suuri osa kattonut sitä, tai tiedätte pelin. Tässä on vähän sama idea, että tässä pitää niinku rullailla vähän niinku aikaa, korjata asioita, mitä on tapahtunut. Jotain yhtä outoa. Tai niin tässä on rewind, eli mä voin varmaan tehdä jotain muutoksia siellä, joten ensi jaksossa taas tutkitaan ja yritetään saada asioita kuntoon. Me vaikka otettaisiin pelastaa se lady tai jotain muuta vastaavaa. Maybe. Mut joo, muistakaa painaa sitä mottia. Ja jos ette uskana olla, muistakaa myös tilata. Ja me nähdään taas ensi videossa episodissa. Moikka!